Axopar häkellytty pari vuotta sitten 28 jalkasten mallisarjalla, mikä osoittautui aivan erinomaiseksi ajaa. Sen jälkeen uusi Axopar ei odotettu kuin kuuta nousevaa. Tälle 2016 kaudelle nähtiin kolme eri versiota tästä Axopar 24, mikä meillä on käsittelyssä tänään. Tässä 24 on oikeastaan aika uniikki layout tähän tämän koko luokan veneeksi. Eli päämatkustamo on totuttuun tapaan tässä veneen peräosassa. Tässä on viidelle, melkein voisi sanoa, että viidelle erillispenkit, mukavat käsinojalliset penkit. Mutta sen toi tuulilasi puolestaan on viety aika eteen, pitkät sivulasit tähän eteen. Muutama askel tätä takaosaa alempana on sitten tuommoiset pitkittäiset sohvat, mistä saa täydennettyä myös aurinkotason tai pari vuoteen litsat täytepaloilla tuohon väliin. Keulatilan osalta voidaan puhua aika tavanomaisesta Bowrider-tyylistä, eli täältä löytyy helppo kulkukäyväylä veneeseen sekä laidolta että suoraan keulasta. Vähän penkkiä, mihin saa patjaa tai tiikkikantta lisävarusteena, mutta ennen kaikkea runsaasti erilaisia säilytystiloja täältä penkkien ja turkin alta. Kuten alussa todettiin, niin tästä Axopar 24 on saman tien esitelty kolme malliversioa. Tässä meillä on Open-versio, eli avonainen. Siihen saa kaksosaisen kuomun, millä peitetään tämä ohjaamo ja matkustamo. Lisävarusteinen tämä yksilö on varustettu varustekaarella tai tarkakaarella. Seuraava pykälä, vähän enempi katettava, on kiinteällä T-topilla varustettu versio, eli 24TT. Ja sitten on vielä 24HT, mitä vilkaistaan seuraavaksi. Tämä HT-layout on käytännössä ihan sama kuin tuon Open-version, eli pääasiassa läpikuljettava tuosta tuulilasin keskeltä, mutta tässä on molemmissa malleissa on myös pienet sivukannet, suhteellisen kapeet kyllä semmoiset, mutta ihan hätätilanteessa pääsee siitäkin kulkeen. HT-katto on varsin matala linjainen, sen alla ei ole ihan täyttä seisomakorkeutta, vaikka tässä takareunassa. Mutta se mikä erikoisuus tässä katossa, niin siinä on tämmöinen liukukappale, noin 60 sentin liukuvara. Eli etuasennossa katto loppuu tohon, taka-asennossa niin se kattaa nippanappa tuosta kuskin ja kartturin paikkaa. Vaikka tämmöisestä pääasiassa päiväretkiveneestä onkin kyse, niin aina silloin tällöin, kun hätä on suuri, niin vessaston veneessä apua. Tähän 24 kaikkiin malleihin saa lisävarusteena ihan vesikäyttöisen WC, mikä tulee tuohon keula-olotilan alle. Eli se otetaan porras pois paikultaan ja salpa auki ja sitten vedetään vessa esiin.